Moro! Nyt tulee sellainen video, mitä en ole ikinä aiemmin tehnyt. Tämä on nimittäin 10 000 tilaajan spesiaali ja no, en ole koskaan aiemmin saanut 10 000 tilaajaa, niin tämä on siinä mielessä ihan uniikki video nyt. Joo, tällä videolla tulee olemaan paljastuksia. Tässä esitellään uusi ajokki sekä semmoinen pitkäaikaisprojekti ja sitten vähän spekuloidaan lopussa vielä autojuttuja. Mutta aloitellaanpa kiitoksilla, eli kiitoksia teille kaikille, jotka olette jaksanut enemmän tai vähemmän näitä videoita matkan varrella katsella. Ja 10 000, vähän jo ylikin, on halunnut myöskin sen tilausnapin värin vaihtaa siinä toisen väriseksi, niin se on oikein mukavaa ja kertoo siitä, että kannattaa näitä videoita joillekin tehdä, kun niitä semmoisia katsojia sieltä löytyy, jotka haluaa niitä lisääkin nähdä. 10 000 tilaajaa oli mulle semmoinen niin kuin jotenkin semmoinen kiva tasaluku, mitä oli kiva seurata, että koska se tulee täyteen. Ja se on tuossa jo jonkun aikaa sitten näytti siltä, että se voisi olla tässä 25 keväällä, kun se tulee täyteen. Ja kyllä se aika hyvin itse asiassa piti lopulta sitten paikkansa, että aika tasasta on ollut tuo niin kuin tilaajamäärän kehitys kyllä. Tietysti aina välillä toivoo, että voi kun sinne tulisi semmoista eksponentiaalista kasvua, mutta ei ole ollut sitä, mutta lineaarinen kasvu on tuonut meidät tähän ja se on oikein hyvä näin. Ja nyt onkin vähän semmoinen tyhjä olo, että no, mitäs nyt sitten? Ehkä se on 20 000 sitten se seuraava tavoite, voiko sinne päästä? Kuka tietää, aika näyttää. Eihän tällä 10 tonnillakaan sinänsä yhtään mitään merkitystä ole, mutta se on vaan semmoinen kiva luku, mitä oli hauska tavoitella. Nyt mä voisin näyttää teille sen uuden pitkäaikaisprojektin, mikä tässä ainakin lyhyellä tähtäimellä vaikuttaa vähän tämän videoidenkin tekemiseen. Tuli tosiaan aloitettua tällainen 20-vuotinen projekti tuossa, että kaikki projektit ei välttämättä samalla lailla tuolla kanavan puolella näy, niin kuin ei varmaan tämä tule näkymään, mutta että tiedätte, että taustalla on kaikenmoisia projekteja menossa. Ja tämä on vähän tämmöinen pitempi projekti tosiaan, mutta oikein mukava. Ja häntä voi nyt sitten tituleerata vaikka valemekaanikoksi tai valeapulaiseksi tai miksikä nyt vaan tuotantoavustajaksi sitten, mutta voi olla, että ihan tässä nyt vielä lähivuosina ei aivan kauheasti tule auttamaan tätä tube-hommaa, mutta ehkä tässä kun mennään 10 vuotta eteenpäin, niin voihan se olla, että joku rooli sitten jo löytyy. Katsotaan kuinka käy. Voi tietysti olla, että tätä kaveria ei kiinnosta autot ja tekniikka pätkän vertaa, mutta sitten se on niin ja sitten mennään muilla teemoilla, mutta mitä mieltä itse oot? Ai jaa, meinaatko? Joo, sieltä jo tuli jotakin tämmöisiä vaihteenvaihtoeleitä selvästi, että kyllä siellä jotakin automiehen vikaa voi ehkä olla. Kyllähän tämä projekti tietysti niin kuin tähän niin kuin kanavan toimintaankin tässä lyhyellä tähtäimellä sillä lailla vaikuttaa, että aivan samalla lailla ei ole aikaa ehkä käytettävissä mitä aiemmin, että kun nuo meidän muut lapsukaiset on jo aika isoja, niin eivät sillä lailla vaadi sitä kaitsemista niin kauheasti, mutta tämän kanssa sitä saa nyt sitä aikaa sitten käyttää vähän enemmän ja se on toki oikein mukavaa ja sillä lailla hyvin tyytyväiseltä kaverilta toistaiseksi on ainakin vaikuttanut, että kyllä tässä varmaan aikaa videoiden tekemisellekin kuitenkin vähitellen rupeaa jäämään. Mulla oli tuossa muutama video näitä, mitä on nyt tässä ihan viimeksi julkaistu, niin tehtynä valmiiksi ja julkaisin niitä nyt sitten tuossa pötköön sillä lailla, että sai tätä alkukesää vähän rauhoitettua, mutta kyllä siellä on levyllä matskua valmiina, kun vaan ehtis editoimaan, niin saadaan niitä sieltä pullauteltua pihalle ja kyllä tässä pikkuhiljaa touhataankin koko ajan, että kyllä mä oon tälläkin viikolla tuolla vähän saanut värkkäiltyä, mutta jos välillä tulee semmoisia taukoviikkoja, niin tästä se sitten johtuu. Haukututtaako sua nämä mun jutut? En kyllä ihmettele ollenkaan. Mutta sitten voitaisiin hypätä siihen uuden ajokin esittelyyn ja se on oikeastaan tämän kaverin oma ajokki, niin sopiiko sulle, että otetaan se nyt tähän seuraavaksi ruudulle? Joo, hypätään siihen. Tästä tämä uusi nelipyöräinen nyt tosiaan olisi ja tutustutaan tähän vähän tarkemmin ja katsotaan, mitkä on ne tärkeimmät ominaisuudet tässä. Käyttövoimanahan tässä on sinänsä niin kuin vahvastikin lihasvoima, mutta tämä on oikeasti silti hybridi. Eli sen Opel Amperan jälkeen mä päädyin nyt kuitenkin sitten vielä hankkimaan uuden hybridin. Ja tämän tapauksessa se hybridi tarkoittaa nyt sitä, että tälle voi tehdä näin. Noin. Eli tosiaan tässä on vähän niin kuin taas parhaat osat molemmista maailmoista, eli tuohon saa tuon vaunukopan tai sitten tämän auton kaukalon molemmat kiinnitetty, että jos nyt tekee mieli sitten ajella tällä niin kuin tässä moodissa, että heittää autosta kaukalon tuohon päälle, niin se puolinäppärästi onnistuu. Tämähän on sillä lailla sporttimalli, että tässä ei ole huippunopeutta rajoitettu ollenkaan, että se ehkä niin kuin se tyypillinen semmoinen 6 kilometriä tunnissa, niin toimii ihan hyvin siihenkin, mutta
ei periaatteessa mitään rajaa, että jos haluaa oikein kunnolla tuolla päästellä ja ohitella siellä vähän niitä Brioja ja Emmaljungia tällä Britaxilla, niin ei ole mitään ongelmaa siihen, kun päästelee vaan. Renkaina tässä on nämä kuivankelin ratarenkaat, että näillä nyt rajoitetusti maastossa pystyy liikkumaan, mutta tosiaan tämä niin kuin sadekelin ominaisuudet on sillä rajalliset, että täällä menee nämä 2 uraa. Mä en nyt tiedä, täällä ei ole niitä merkkejä, että onko nämä vielä lailliset, että voi ehkä just olla, mutta että ei näillä kannata ehkä lähteä niin kuin sadekelillä ajelemaan sitten kisaa. Vanteethan täällä on takana nämä isot sporttivanteet, että mun mitta loppuu kesken, että olisiko nämä nyt sitten 8,5 tuumaiset taitaa olla, kun tää oli 8 tuumainen tää mun mitta. Näistä etupyöristä tehtiin semmoinen havainto, että monissa vaunuissa nykyään on tosi pienet nämä etupyörät ja eihän täällä susirajalla mitään tee sellaisilla, niin jää heti ensimmäiseen kinokseen kiinni. Niin tässä oli onneksi tämmöiset ihan asialliset. Näillä pääsee menemään, vaikka nämä nyt nykymuodin mukaisesti on pienemmät nämä eturenkaat jostain syystä. Että viimeksi kun meillä on vaunuja ollut, niin ne oli kyllä yhtä isot ne renkaat edessä ja takana, mutta tuntuu, että nykyään ei enää ole. Ja tässä on myöskin varikkohenkilökuntaa ajateltu sillä, että sitten kun tulee se pitstopin aika, niin aika nätisti lähtee tuosta irti tarvittaessa sitten tuo. Pystytään nopeasti vaihtamaan sitten, jos laitetaan sitä sadekelirengasta vaikka alle. Monet vauvoista on nykyään kyllä sillä lailla niin kuin aika laatutietoisia ja vaativia, että haluavat tätä tällaista niin kuin luksusfiilistä saada siihen omaan ajoneuvoon pikkasen. Ja kyllä tietysti tämmöinen niin kuin ruskeat yksityiskohdat, nahkayksityiskohdat, niin oikein tämmöisillä tikkauksilla, niin tuo kyllä semmoisen mukavan fiiliksen tähän, että on heti niin kuin pykälää parempi vaunu kyseessä. Ja tämä nyt varmaan nykymuodin mukaisesti on jotakin vegaanin nahkaa sitten, että toivon, että kovin monta vegaania ei ole vahingoitettu, kun tätä on valmistettu, mutta ihan varma ei tietenkään voi olla. Joissain käytetyissä autoissa, ainakin oppeleiden kanssa, on joskus joutunut takkuamaan vähän käsijarrujen kanssa, käsijarruvaijereiden ja muiden osalta, niin tämäkin on käytetty vaunu, niin halusin tietysti varmistaa, että tässä ei ole sitä ongelmaa, niin tämä ei ole onneksi vaijeri-toiminen, että tämä on sillä aika varma, että ei tarvitse sen kanssa takuta, että kun sen tuonne kerran lyö, niin se uppoaa tuonne hahloihin sitten, niin se kyllä pitää ihan hyvin. Mä oon tuon avopemarin kanssa todennut, että se tuulisuoja on tosi tärkeä varuste silloin, kun ajellaan tuolla maantiellä, niin tässäkin on nyt sitten otettu tähän sitten varusteena, että se löytyy tästä ja sitten täältä voidaan tuosta pudottaa pikkasen, niin se ei pääse se ilma pyörteilemään tuolla, että siinähän voi monesti tulla tilanne vaikka, että mä oon menossa vauvan kanssa näillä ja tulee kotoa tieto, että ruoka olisi valmista, niin se saattaa se vauhti kiihtyä niin kovaksi, että se ilma pyörteilee aika voimakkaasti tänne ja siinä saattaa vauvallakin, varsinkin jos ei pipoa on, niin hiukset saattaa mennä sekaisin, niin tämä auttaa, kun tämän pystyy tästä nyt sitten laittamaan näin, niin se pyörteily pienenee selvästi sitten tuolla sisällä. No se yksi oleellinen kysymys tietysti on se, että mahtuuko tämmöiset Teslaan kyytiin, niin mennäpä testaamaan. Napataan koppa pois tuosta ja mitenkäs päin tämä piti. Pyörät joutuu tiputtamaan, että tämä mahtuu. Pyörylät mukaan ja tämä koppakin menee sitten niin, että kun se laitetaan poikittain. Noin. Eli joo, kyllä ne sinne mahtuu. Kovin paljon muuta sinne ei kyllä sitten mahdu enää sen lisäksi, mutta että jotain pientä tuonne väliin pystyy vielä tukkimaan sitten sekaan. Siellä on sitten tämä telakka, mikä tietysti tuohon kaukaloon kuuluu takapenkillä ja tämä vie jonkun verran väistämättä kyllä tilaa täältä. Tuolta se näyttää nyt, kun se on se kaukalo siinä paikallansa ja tuonne jää mun ajoasennossa hieman tilaa, mutta tosi vähän. Se on vähän puoli ärsyttävä kyllä niin kuin koittaa löytää se vapautusvipu tuolta. Nyt siihen on vähän jo tottunut, että mistä kohtaa se täältä löytyy, mutta ei ole aivan miellyttävä irrottaa. Sittenhän tämä homman yksi haaste on se, että tähän kohtaahan jää paljon käyttämätöntä tilaa, mitä ei nyt saa millään lailla hyödynnetty. Että kyllä tämä kaukalo sillä lailla niin kuin syö tästä vähän niin kuin turhan paljon suhteessa, niin kuin, että miten paljon se oikeasti täältä tilaa vie. Täältä toiselta puolelta kun katsotaan, niin joo, tähän periaatteessa niin kuin 2 ihmistä vielä menee. Ja kyllä me on niin kuin täydellä porukalla tällä ajeltu sillä lailla, että nuorempi teini menee keskelle ja vanhempi tähän reunaan, mutta ei siitä kyllä pääse mihinkään, että kyllä se aika ahdasta on, että kovin pitkälle reissulle sillä ei viitti lähteä sillä lailla. Niinpä nyt tullaankin sitten tämän videon siihen 3. pointtiin, eli meneekö Tesla vaihtoon, niin mä en vielä tiedä, mutta kyllä se nyt vähän mielestä väistämättä niin kuin on ollut, että
Kyllä se niin kuin meidän ykkösauto pitäisi tietysti olla semmoinen, millä koko porukka pääsee sitten niin kuin pitemmänkin matkan tekemään. Ja kyllä se sen verran tiukalta nyt vaikuttaa tällä hetkellä, että ei tuo nyt aivan optimaalinen ole. Sillä nyt pystyy tässä kituuttelemaan toki jonkun aikaa, mutta ei ole ehkä semmoinen niin kuin pitkän tähtäimen ratkaisu. Niin jotenkin pitäisi keksiä. Ja oikeastaan nyt teille tehtävä kanssa sinne, että heittäkää kommentteihin mulle jotenkin ajatuksia, että mikä auto voisi olla nyt sitten, jos mä lähtisin tätä korvaamaan jollakin toisella. Eli jos speksit olisi suurin piirtein semmoiset, että mielellään täyssähkössä pysyttäisiin, hinta olisi mielellään alle 30 tonnia, tilaa pitäisi olla siis selvästi enemmän, mitä tässä Model 3. Sitten kuitenkin sitä rangeakin pitäisi olla sen verran, että sillä oikeasti uskaltaisi lähteä vähän pidemmällekin. Vaihtoehtoja ei ole mun mielestä aivan kauhean paljon, mutta mäpäs nyt kerron, mitä mulle on itselle tullut mieleen tässä kohtaa. No, yksi olisi tietysti se niin kuin pienin askel, eli Model Y. Paisutetaan tätä pullataikinaa vaan pikkasen isommaksi tämän saman niin kuin platformin osalta, niin se vissiin on ehkä tuolta takaa sitten vähän isompi. Mä en oikein tiedä, en mä ole oikeastaan mitään vielä käynyt sillä vertailemassa, että mitä mihinkäkin nyt sitten mahtuu tuonne takapenkille. Mutta se Y voisi olla Siinä on paljon plussia, se olisi niin kuin kaikella lailla tuttu laite. Vähän siinä mietityttää ne lämpöpumppuongelmat. Tässä kun ei sitä ole, kun tämä on se PTC-auto, mikä on tavallaan ollut semmoinen yksi mielenrauha juttu, mutta en nyt tiedä, onko se sitten kuinka iso riski tai ei. Miinuksena tietysti Yssä myöskin se, että ihan samat alustajumpat ja kaikki muut ärsyttävyydet, mitä tähän liittyy, niin aika lailla liittyy sitten siihen Yhynkin. Mutta en tiedä. Voisi olla yksi vaihtoehto. Yllättävän paljon joutuu maksamaan lisää siitä, että se on kuitenkin niin kuin hyvin sama auto, mutta pikkasen eri muotoinen. Yksi selkeä vaihtoehto tietysti olisi tuolta Volkkarin puolelta ID4 sekä myöskin Skodalta Enyaq. Siellä tulisi molemmissa tilaa varmaan aika mukavasti lisää. Ongelmana on se, että tuossa hintaluokassa niin siellähän ei sitä akun esilämmitystä sitten ole. Ja onko se kuinka iso ongelma, niin en tiedä. On se jonkinmoinen ongelma talvella, jos haluaa pitemmälle mennä. Tehoissa tietysti joutuu niin kuin tosi paljon luopumaan verrattuna tähän, mutta se nyt on vähän niin, että kaikkia ei voi tietysti saada niin kuin tähän nykyhetkeen näillä raameilla, niin sen hyväksyn. Paljon tietysti, jos Teslasta luopuu, niin joutuu luopumaan näistä appin osalta hienoista jutuista ja tuon infotainmentin ja monen muun jutun osalta sitten, mutta toisaalta saa sitten ehkä semmoisen niin kuin enemmän oikealta autolta tuntuvan auton, että olisi ainakin vaihtelua tietysti sitten tähän. Enyaq ehkä laillansa vähän miellyttäisi enemmän kuin se ID4, mutta niissä myöskin tuntuu, että hinta on pikkusen korkeampi ja en mä nyt tiedä, onko sitten niin paljon erilaisempi kuitenkaan. Ioniq 5 hintakin näyttäisi, että alkaa istumaan tuohon haarukkaan. Sekin kai on isompi tuolta takaa, mutta en ole sitäkään tarkemmin tutkinut, mutta voisi olla yksi vaihtoehto. Miksei, jotenkin se muotoilu ei nyt niin kauheasti itselle iske ja näin, mutta niin kuin sanottu, pitää tehdä kompromisseja. Kaikkea ei tähän palettiin kun saa. No Teslalta sitten vielä tietysti se Model S voisi olla yksi vaihtoehto. Siinähän olisi enemmän tilaa, vaikka se on niin kuin sedan-tyyppinen auto, niin onhan se niin kuin paljon isompi niin kuin kaikin puolin ja siellä olisi ilma-alustaa mahdollista saada ja tämmöistä, että niin kuin ajollensa varmaan olisi aika kiva. Ja siinä pysyisi tietysti ne niin kuin hyvät puolet ja huonot puolet, mitä Teslassa on, mutta se alusta ainakin nyt korjaantuisi, mutta se olisi sitten kunnollinen. Ehkä se niin kuin muotoilullisesti olisi enemmän omaa silmää miellyttävä kuin se Y. Ja sitten taas niistä Sistä, joutuisi varmaan pari vuotta vanhempaa vaihtamaan, kun tästä siirtyy ja laittamaan lisää rahaa tiskiin. Vähän tuntuu, että niissä ei niitä ongelmia ainakaan vähempää ole, että sitten tulee vielä ne niin kuin hajoavat ovenkahvat ja muutenkin ehkä niin kuin semmoista kaikkea, mitä ei välttämättä niin kuin tässä ole ollut. Mutta tämä on tosiaan vahvasti tuumailuasteella vielä, että olisi hyvinkin mielenkiintoista kuulla, jos tulee varsinkin näiden mun ajatusten ulkopuolelta jotakin uusia ideoita vielä, tai sitten jonkun näiden mainittujen puolesta tai vastaan kommentteja, että mitä teillä on kokemuksia, niin kiinnostaa kyllä. Sen voin kertoa, että Opel-videoita on myöskin kyllä tulossa ihan kohta lisää, niin ei huolta, jos se projekti kiinnostaa, niin kohta palataan senkin pariin. Moro!